Ja terve YouTube! Tässä minä teen siis ensimmäistä YouTube-videotani, ja älkää sitten ihmetelkö, jos vähän tepsailen tässä välillä. Ja nyt hakkaan häntä perusille. No niin, sitten tästä näin vähän, hankitaan vähän alkurahoja tässä, ja sitten katsotaan, kerätään vaikka 300 kolehtia tästä näin. Ota tosta, noin, oon. Hajaa. Ja noin. No niin, ja sitten katsotaan viiponeita. Ja anteeksi, minä siis olen vähän ADHD. Mutta en oikeasti ole ADHD, vaan siis vaikutan siltä. Ja Upragets, katsotaan täältä, ostetaan siihen. Ja katso, saatiin vielä paras pistooli tosta noin lasertähtäimellä ja ammuttiin häntä jalkaan. Ja hän sitä vultin, se on kyllä tosi ihmeellistä. Siis, mutta tämä on todella helppo peli, jos vain jaksat olla kärsivällinen ja jaksat yrittää. Sitten Upragades. Katsotaan nyt vaikka täältä. Näette jo vähän tosta tommoinen ja katso, saatiin vielä paras granaatti ja heitetään. Läpitetään, siis tämä on paras taktiikka, että heitä tulee häntä anaaliin. Katso, ai, sieltä tuli hirveä tyrmäys. Ihan kuin MV3 pelaisi. Ja siis, tämä on aika hyvä peli, tai en tiedä, hyvä, mutta jos jaksaa olla vaikka kärsivällinen, niin on. Ja nyt katsotaan vähän Upragades ja ostetaan haulukkoa. En saa, tämä on hyvin ikävää. Ja kerätään vähän rahaa siihen ja otat tuosta noin. Ja siis tämä on, tämä ei ole muuten, tämä ase ei ole MV3. Huono juttu, että se ei ole MV3. Minä olen nyt tämän tyypin avustajakommentaari. Tämä on sitten hyvä peli, Shoot 'em. Tätä on todella kiva pelata. Katsotaan vähän, mitä tuolta Upragesta saisi vielä. Emme saa, ei vielä, mutta otetaan Other sieltä ja temperature. Ja täällä taas minä itse. No niin, ja tässä näytän, hän palaa. Sitten tälläin, ja sitten vempataan tälläin. Niin, siitä saa hirveästi rahaa tälläin, vaikka teet tälläin näin nyt vaikka puoli sekuntia, niin saat katsos kuinka nopeasti tästä tulee rahaa. Varmaan paras rahan hankintakeino tässäkin pelissä. Juu, ja katso sieltä, kerätään vaikka 1000 euroon, ja sitten nostetaan vaikka snip, eikö RPG, eikö ei tässä, ostetaan nyt vaikka RPG ja sitten katsotaan löytyykö Lee Pons ja sitten Others, ei Explosive, mennään tästä ja Upragades ja sitten täältä ja ostetaan liäkin heitin ja ostetaan kai parhaimmaksi liäkin heittimäksi ja sulatettiin hänet, ettei hän kidu enempää ja siis tämä on niin kuin se, mitä me äsken käytettiin, se temperature. Siis tämä on vain se liäkki. Ja siis minun mielestäni tässä ei ole sitä jääjuttua lainkaan. Hyvä huomio. Tämä on siis jään vastakohta. Katsotaan, saataisiko sinkoja. No niin, no nyt lähtee. Kattokaa katsoja tätä. No niin, ja siitä. Mutta Hedun, joo, ja tämä siis ei kuole mistään, tämä on hänen epäaito peli kyllä, ja mutta aika mukava peli. Ja siis, tuo minun kaverini Temets37, eli katsokaa hänen videoitaan, hän yrittää saada yli 1000 tilaajaa. Ja jos te saat, jos, siis anteeksi,
nyt olen joku olen ihan sekaisin. Mutta se siis... Se on ihan tyypillistä sinulle. No ei. Kiitos. Miksu. Kiitos Miksu. Kiitos, kyllä. Katsokaa myös hänenkin kanava. Ja olen siis Damage37 ja hän on Miksu. Miksu, 3-3. Voi. Miksuboy33. Myös katsokaa tämä ja tämä tulee sille kanavalle. Me joudumme kyllä pian lopettelemaan, mutta hetki vielä raiskataan tätä tyyppiä. Siis tämä jätkä on vähän tämmönen tiudou. Tiedätte varmaan sitä tarkoittaa, mitä tarkoitan hänestä. Mutta nyt keskitymme taas tähän peliin, tähän loistumaan peliin. Tämä on oikein hauska, jos haluaa purkaa vihansa johonkin viattomaan. Esim. Tässä minun Damage haluaisin purkaa hänen kaikki voimani, mutta en viitsi, koska hän on minun kaverini. Mutta nyt katsotaan. Minä tekisin näin hänelle. No kertois vähän rahaa vielä tästä näin. Noin. No otetaan V-Bonds ja otetaan se RPG ja katsotaan saadaanko vähän ne mastia sillä. Varmasti saadaan, koska tämä on hyvin räjähtävää meininkiä. Joo. Sitten Explosive. Ei. Musta on Mainei. Ja sitten ei. No joo, ne on parhaat, kun rämppäät niitä vaato päälle, niin se vaan delaa yksinkertaisesti. Näin. Siis... Kill, payback, headshot, longshot, mitä liekää. Ja jatka vain Miksu Boy. Juu, ja sitten tässä näin, katsotaan uudestaan Upra Kades, saataisiko Otherissa mitään Acid Oil. Se happoöljy ja toi niinku saa hirveitä rakkuloita. Aika järjestelmää. Juu, siis jotain punaisia pläikkyä hän saa naamaansa. Niin, sisään tämä minun pellekaverini vähän on tämmönen sekaisin, ja nyt minä taidan lopettaa tämän juuri. Kiitos, että katsoitte, ja voisitteko myös tilata tämän? Olisin hyvin kiitollinen. Ja jos te olette kans YouTubessa, minä voin katsoa, että tilaanko teidänkin. Juu, terve ja moro!